Heippa! Kuka sillä mölissä? Kuka sillä mökissä mölissä? Mikäs kaveri sieltä tuli? Minkäs näköinen jätkä sieltä tuli? Oho! Kukas perkele se tuolla? Vaimo sanoi, että ampiainen on siellä. No, mitä sinä yhtä ampiasta peleikkeet? No, missä se ampiainen on? Tiedä mitä ampiasta ole. Ihan... Höpö. Kyllä ne on nuo akat, kun... Akaat tahtoo aina työllistä, kun tässäkin joutuu kävelemään nyt 40 metriä turhaan. Kun... Me... Ei, on täällä. Sä ei täällä ole mitään hampiaista. Ei nää ampiaista, ei. No. Moro kaikki! Tervetuloa poikani ja minun luonto-ohjelmaan. Tänään katselemme luontoa. Luontoa ja etsimme tuota luonnosta hienoja juttuja. Poikani ei tykännyt tästä kohtauksesta, joten en voi tämän pidemmälle tässä jatkaa. Ei muuta kuin ensi jaksossa. Onko viritetty? Onko viritetty? On näköjään viritetty vehdä. On viritetty vehe. Öljypohja on kunnossa ja... No niin, nyt lähet. Jätkällä viritetty vehe. Ei hyvää päivää. Joo, tässä olisi nyt kysymys, että... Nyt jos saisit sinä itse valita siellä ruudun toisella puolella, niin ottaisitko sinä 2,8 litran koneella olevan bensa-Audin? Ottaisitko Opel Safiran dieselin 2 litran koneella? Vai ottaisitko diesel Mersun 2,5 litran koneella? Mitkä autot sinä näistä ottaisit itsellesi? Yhden saisi valita, niin mikä olisi se sinun valintasi? Jos olisi pakko näistä ottaa ja ilmaisissa saisi, niin minkä ottaisit? Ottaisitko Audin, Opelin vai Mersun?